Veera pääsee taas mielitouhuunsa, elikkä hyppimään lumihangissa. Veruska. Teitin tämmös vähän palloa Veeralle. Noin. Aha, pissi pitää tehdä. Noin. Sieltä hyökkää. Sieltä hyökkää. Sieltä hyökkää. Joo, tämmönen on nyt maitomainen keli täällä Huhtilammella. Sumua on nollassa, taitaa olla keli ja keli nollassa ja pientä tuulta havaittavissa. Tämmöstä täällä. Mitäs teillä? Laittakaa kommentteja.